No niin, siinä se nyt on. Melkein kahden vuoden odotus on vihdoinkin ohi. Tässä muutama päivä sitten oli vihdoin ja viimein tämä Kanadan kansalaisuuden saamisen niin kuin viimeinen askel, eli tämä valavannomistilaisuus. Ja nyt mä oon sitten virallisesti tässä niin Kanadan kansalainen ja sain itse asiassa eilen perjantaina ihan sen äh, semmoisen niin kansalaisuustodistuksenkin. No mä jouduin tätä videota varten nyt kyllä lainaa tyttären passia, jotta, tämä on niin kuin Kanadan passi näyttää, kun luonnollisesti mä en ole sitä vielä voinut hakea. Ja se on nyt itse asiassa seuraava askel ja lähden sitä sitten hakemaan tässä joulukuun aikana. Tämä kansalaisuuden saaminen ei ollut mikään nopea prosessi, eli mä laitoin tämän vireille vuoden 2022 huhtikuussa. Ja nyt 19 kuukautta myöhemmin nyt se on sitten vihdoin saatu päätökseen. Mä ajattelin, että jutellaan hiukka tässä näin, että miksi mä päätin kymmenen vuoden jälkeen hakea nyt sitten tämmöistä kaksoiskansalaisuutta. Eli nopeasti käydään vähän niin kuin mitä missä milloin tyyppisesti läpi. Varsinkin nyt, kun Suomessakin on taas tapetilla tämä niin kuin kaksoiskansalaisuus sattuneista syistä. Nimittäin siinä, missä monesta muusta maasta tuli olla tämmöinen niin kuin Kanadan kansalaisuus, varmaankin niin kuin unelmien täyttymys, niin suomalaiselle se ei ole niin millään tavalla niin kuin pakko, eikä välttämättömyys, eikä mitenkään suuri etukaan, että niin kuin Suomen passio on jo niin hyvä maailmanlaajuisesti, että ei ole käytännössä niin kuin mitään maata, mikä voisi olla niin kuin parempi. Että totta kai niin kuin jotkut asiat on paremmin, jotkut on huonommin, mutta kokonaisuutena Suomen passio on jo siellä niin kuin parhaassa korissa. Ja jos sieltä lähtee hakemaan niin kuin Kanadan kansalaisuutta, niin siinä siirrytään vähän niin sivuttain, että ei sieltä päästä millään tavalla eteenpäin niin kuin monen muun maalaisen kohdalla. Koska eläminen Kanadassa pysyvällä oleskeluluvalla on aivan yhtä helppoa kuin, niin kuin kansalaisella. Niin on hyvin pieniä etuja enää, mitä siitä saattaa. Siitä muutama on muutama niin kuin käytännön hyöty. Mikä sitten mullakin niin kuin ajoi siihen, että lähdin tätä hakemaan pitkän ajan täällä asumisen jälkeen. Niin kuin virallisesti oikeastaan ero pysyvän oleskeluvan ja kansalaisuuden välillä on se, että kansalainen saa äänestää ja sitten pysyvällä oleskeluvalla ei saa. Toinen ero on se, että joissakin työtehtävissä on semmoinen turvallisuusluokitus, jota ei anneta muille kuin Kanadan kansalaiselle. No tämä nyt ei niin kosketa, koska mulla ei, ei ole semmoista työtä, missä tämmöistä turvallisuusluokitusta tarvittaisiin, mutta kyllähän semmoisia tehtäviä kieltämättä on paljon täällä. Vastapainona on toisaalta sitten se, että kansalaisena voi joutua tämän, tähän niin oikeutteen tämmöiseksi lauttamiehistön jäseneksi, että sieltä tulee sitten arvalla aina pyyntö, ja siihen käytännössä pitää vastata myöntevästi, jolle ei ole aivan erityistä painavaa syytä sanoa ei. Ja pysyvällä oleskeluluvalla sellaista ei kyllä tapahdu. Paitsi Jenkeissä mulla kävi, niin mulla oli siellä pysyvä oleskelulupa, ja sieltä tuli saman tien sitten niin kutsu, tuommoiseen valmiiston jäseneksi. Mä vaan lähetin sinne sitä kirjeen, että sorry, en, ole, en ole kansalainen, että en voi palvella tässä. Joo, mutta tosiaan niin ehkä tuo äänestysjuttu jonkin verran voisi vaikuttaa, että kun mä kuitenkin maksan verojakin niin ihan kohtuullisen summan, niin olisi sitä ehkä kiva joskus saada vähän äänestää sitten, että minne ja niin kenen haltuun ne verorahat mahdollisesti sitten niin kuin, <laughs> joutuisivat. Joten siinä on pieni etu, mutta se todellinen syy kuitenkin, että miksi mä lähdin hakemaan, oli kyllä vielä käytännön läheisempi. Nimittäin tämmöiseen tämmöisen anglosaksiseen perinteeseen myös täällä Kanadassa kuuluu se, että tämmöisen henkilötakaamiseen annetaan ihan kamala painoarvo. Että se vuoksi tämmöiset referenssit. On aina niin kuin hirmuisen tärkeää. Ja, ja jopa niin tämmöisen passin haku, hakuun tarvitaan sitten tämmöinen niin kuin takaaja, henkilötakaaja, joka on oltava Kanadan kansalainen, ja joka sitten niin kuin omalla nimellään ja tiedoillaan tavallaan sitten vahvistaa, että kyllä tunnen tämän henkilön, tämä on oikea henkilö ja luotettava henkilö, tälle voi antaa passin. Viranomaiset myöskin helposti soittaa sille kyseiselle takajalle ja, ja esittää niin kuin nipun kysymyksiä, ja tämä tuli niinku ilmi, kun mä oon käyttänyt mun pomoa niinku saadakseni noille lapsille passin, kun Lapset ovat meidän perheessä ainoita kanadalaisia tähän asti. Ja tuota, nyt sitten tämä pomo ei oikeasti niinku tavannut mun lapsia. Muistaakseni ehkä toisen on joskus aikoinaan tavannut. Ja viimeksi kun, kun hän niinku kirjoitti auttomuua siinä, niin ne sieltä soittelijat ka esitti kaikenlaisia kysymyksiä ja eihän mun pomo osannut siihen vastata. Se meni sitten niin kuin semmoiseksi härdelliksi, että mä ajattelin, että vitsi, mä haen kyllä sen kansalaisuuden, että jos se vähän sillä menisi niin kuin helpommin. Varsinkin, kun mun pomo alkaa olla aika iäkäs ja se tuota, niin kuin saattaa eläköityä ihan minä hetkellä tahansa, että hän on jo vähän niin kuin ylittänyt sen varsinaisen virallisen eläkeijän. Ja sitten tämmöisen toisen vastaavan henkilön löytäminen siihen tilalle ei ole ihan kauhean helppoa, että tässä syntyy aina semmoinen valtava sosiaalinen niin kuin taakka tai velka, koska he joutuvat siihen paperiin laittaa omat henkilökohtaiset tiedot, kaikkia passinumeroita sun muita myöten. No tähän kansalaisuuden saamiseen liittyy luonnollisesti muutamia tämmöisiä niin kuin vaatimuksia. Eli yksi on se, että täällä on pitänyt olla niin kuin viimeisen viiden vuoden aikana pysyvällä oleskeluluvalla vähintään kolme vuotta maassa. Eli ei saa niin olla ollut ulkomailla Toki saa lyhyitä aikoja olla, mutta kolme, kolme vuotta pitää olla täyttynyt viime, viimeisen viiden vuoden aikana. Toinen on sitten kielitaito, että pitää osata joko englantia tai ranskaa tietyn tason verran, mutta se on aika alhainen se taso, että se niin kuin vastaa tähän IE, LTS-asteikolla tämmöistä tasoa neljä, että vähän semmoinen, että osaa vähän kertoa, että on sateinen sää tyyppisesti. Ei ole millään tavalla paha. Ja sitten ei saa olla tietenkään mitään semmoisia niin vakavia rikoksia taustalla, että niistä niin kuin kyllä helposti kärähtää. Ja sitten pitää olla hoitanut veroasiat kunnolla, että ei saa olla mitään verorastajaa. Ja sitten luonnollisesti hyvin tärkeä asia, eli tämä kansalaisuustesti. Eli mä laitoin niin hakemukseni vireille 2022 huhtikuussa, ja sitten mä tein tämän kansalaisuustestin saman vuoden marraskuussa, eli noin vuosi sitten. Koronan alkaessa ne siirsi kaikki nämä kansalaisuusjutut mukaan lukien tämän testin niin kuin verkkoon. Eli mäkin sain tehdä sen sitten niin kuin netin yli reaaliaikaisesti sillä tavalla, että ne monitoroi mun läppärin kameran kautta sitä, että mä lunttaa. Ja Tähän testiin sai niin valmistautua itse, että sai tilata tai sitten verkosta ladata sähköisesti tämmöisen niin 65 sivusen läpyskän Discover Canada missä sitten niin kuin käsitellään Kanadaa, sen historiaa, maantiedettä, taloutta, hallintorakennetta, lakeja, symboleja ja niin kuin tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tätä, niin kuin sai sitten lukea ja toivoa sitten, että ne kysymykset, mitä sieltä tulee, kun on monivalintakysymyksiä, niin olisi semmoisia, johon osaa vastata. Se täytyy sanoa, että tässä oli niin kuin sivumääränsä nähden huomattavan paljon luettavaa. Että se on yllättävän raskasta luettavaa ja se pitää lukea hyvin tarkkaan. Ja sitten näitä kysymyksiä ei ole sillä tavalla niin kuin tarjolla missään eikä niitä saa jakaa, mutta monet on tehnyt sitten vastaavia kysymyksiä tämän oppaan pohjalta ja laittanut esimerkiksi tuubiin niitä. Ja mäkin sitten tein niitä. Mä tein 1200 harjoituskysymystä ja mä luin tämän oppaan läpi viisi kertaa. Ja se kannatti, koska siinä oli 20 kysymystä tässä kokeessa, joista 15 pitää vastata oikein. Ja mä vastasin kaikkiin 20 oikein, ja siinä olisi ollut aikaa 45 minuuttia, mä käytin 7 minuuttia, eli se meni tosi niin suorilta läpi. Sen jälkeen joutuikin odottaa vuoden sitä semmoista niin valavanomisseremoniaa, joka myös järjestettiin niin kuin netin kautta. Eli sitten mä olin tuossa jättimäisessä Zoom-konferenssissa, jossa oli lähemmä 200 osallistujaa, että niitä järjestetään liki joka päivä täällä. Ja siinä sitten aina kukin erä saa sitten niin kuin kansalaisuuden. Tämä tilaisuus oli seremoniallinen, mutta pakollinen. Eli ilman tätä valanvannomista tässä tilaisuudessa sitä kansalaisuutta ei saa. Siellä oli tämmöinen niin kuin, äh, tuomari paikalla ja sitten oli tämä puheenjohtaja, joka hoiti niin kuin, käytännön asiat, tarkisti, ettei ole tullut mitään uusia tämmöisiä, niin kuin, ongelmia esimerkiksi lain kanssa, joka voisi estää kansalaisuuden saamisen. Ja sitten vain niin hoiti tämän massa-valanvannomisen. Niin sekä laulatti siinä sitten yhdessä niin kuin O Canada. Huomattavaa oli muuten se, että täällä pitää olla itse asiassa paikan päällä Kanadassa. Siitä huolimatta että tätä järjestetään niin kuin verkon yli Zoom-konferenssina, niin henkilön pitää olla Kanadassa. Jos ei pysty olemaan, niin sitten tätä, tähän tilaisuuteen ei voi osallistua, että sitten se taas lykkääntyy. Ja luonnollisesti mitään itselle sopivaa päivää ei pysty niin kuin kalenterista valitsemaan, että sieltä tulee päivä ja kellonaika, että tällöin on. Jos et ole paikalla, niin sitten annetaan joku toinen aika, joka voi olla huomattavastikin myöhemmin. Luonnollisesti valat vannottiin ja laulut laulettiin kahdella kielellä, englanniksi ja ranskaksi. Minäkin luonnollisesti en ole koskaan opiskellut ranskaa, mutta kyllähän nyt aina sujuvasti äännetään ainakin jotain sinne päin lopuksi piti vielä sitten lähettää tämmöinen äh, allekirjoitettu lomake sähköisesti sinne, mikä oli tämmöinen lomake Ja sen jälkeen se asia oli pihvi, ja sieltä seuraava sitten tieto oli pari päivän päästä, että tuossa on tämä niin kuin, kansalaisuustodistus, ja sen pystyi sieltä sitten lataamaan sähköisesti. Nyt sitten se suuri kysymys tällaiselle tuorelle kaksoiskansalaiselle, että tunnenko mä nyt olevan niin kuin henkisesti enemmän kanadalainen vai suomalainen? Ja mun mielestä tämä on niin kuin aika haastava vastaus, että luonnollisesti niin kuin molempia, mutta mä sanoisin, että mulla on niin kuin kaksi kotimaata, mutta vain yksi isänmaa. Että kyllä se Suomi kuitenkin on sitten niin kuin se, missä on varttunut suurimman osan elämää. Ja varmaan sitten ehkä vuosien kuluessa se voi tietenkin muuttua, että siinä vaiheessa kun. Ne vuodet Kanadassa saattaa ylittää Suomessa vietetyt vuodet, mutta siihen nyt tietenkin on luonnollisesti matkaa. Ja yleisellä tasolla mä sanoisin, että tämmöinen niin mahdollisuus integroitua tähän kotimaahan tai asuinmaahan kansalaisuuden kautta on kyllä tosi tärkeä sille ihmiselle, että koska se on tavallaan niin myös sellainen kahdensuuntainen niin osoitus siitä, että myös se toinen valtio tosiaan sitten niin haluaa sinut muutenkin kuin sun verorahat, että on tavallaan niin kuin valmis antamaan siihen sitten niinkin tärkeän, arvokkaan asian kuin kansalaisuuden. Sillä saahan sen kansalaisuuden kautta äänestää ja voi myös itse asettautua sitten ehdolle vaaleissa, joten siinä mielessä niin kuin pääsee semmoiseen todelliseen ytimeen, jossa pystyy vaikuttamaan tähän maahan, joten on se tavallaan sille maalle kuitenkin tietyllä tapaa arka asia. Sanoisin, että tämmöiset tyytyväiset ja motivoituneet kaksoiskansalaiset voi kyllä hyödyttää niin kuin molempia maita. Että syntyy semmoinen aito win, win tilanne että siinä missä valtiot lähettää suurlähettiläitä, niin kuka tahansa, joka matkustaa tai muuttaa ulkomaille, tavallinen kansalainen toimii tämmöisenä niin kuin pienlähettiläänä. Ja sitten se, miten siellä niin kuin edustetaan omaa maata, niin se on vähän kiinni myös sitä motivaatiosta. Ja motivaatioon vaikuttaa paljon se, että tuntee olevansa siellä hyväksytty. Joo, mutta videosta on tulossa nyt varsin pitkä, joten lopetellaan tähän ja jatketaan tämmöistä pohdintaaste toisella kertaa, että tästähän nyt riittää kyllä keskusteltavaa vaikka kuinka pitkäksi aikaa. Joten ei muuta kuin hyvää viikonloppua on kaikille ja palataan taas ensi viikolla ihan toisenlaisen aiheen merkeissä. moro! moro.